te rakkaat katsojat, katsotte nyt tän Shaken Keittiö-ohjelmaa, jossa tänään on luvassa leipomista. Tosiaan, tässä on tämmönen minun lapsuusvuosiltani, itse leivoin usein tämmöisiä sirkun suklaapalloja. Aika erottista. Joo, hyvin erottista, kun kuvittelee jonkun mummon leipomassa pyörittelemässä palloja, mutta tosiaan. Eli tässä on tämmönen erittäin hyvä resepti. Ja tää on helppo tehdä, tosin mulle välttämättä ei ole mikään helppo, koska mä oon aika säheltäjä, mutta kuitenkin. Eli tässä on kuivat aineet sekoitettu keskenään. Mä en viittinyt sitä mittausprosessia teille näyttää, koska teitä ei välttämättä kiinnostunut. Joitain jonneja kiinnostaa, mutta ei teitä varmaan kaikkea. Kuitenkin. Eli tässä on kuivat aineet sekoitettu, johon kuuluu 3 ruokalusikallista sokeria. Joo, ruokalusikallista se oli. Ja 5 teelusikallista kaakaojauhetta. Mä aloitan vähän reilummin, koska mä tykkään, että se maistuu siinä. Ja 2,5 desilitraa kauraryynejä. Tässä mulla on kauraleseitä, koska mä en löytänyt lähisivasta kauraryynejä, mutta periaatteessa saman asian ajan avaa vähän hienompia, niin se on vaikeampi pyörätellä, mutta ei se mitään. Tulee vähän actionia tähänkin ohjelmaan. Mä oon nyt tällä hetkellä jäätävällä päällä, että ei meinaa oikein tulla jutun juurta, mutta ei se mitään, aletaan kokkailla, niin eiköhän se jutun juurikin siinä kasva. Ja tosiaan, nyt kun kuivat aineet on sekoitettu, niin mä vielä näytän, että kaikista pienimmätkin tietää, miten sekoitellaan. Sekoittaminen ei ole tällaista. Se ei ole mitään tämmöistä, vaan se on tämmöistä. Kunnolla sekoitatte näin. Osaako ihan varmasti kaikki nyt sekoittaa? Kyllä, varmasti osaa noin. Tosiaan, tässä on nytten tää mun margariini, joka pitää sulattaa. Ja niin joo, mä en maininnut tästä margariinista vielä, että se on se määrä, mitä margariinia pitää olla, niin on 100 grammaa. Sanoinkohan mä se oikein? Tai toivottavasti. Ja tosiaan, nyt laitetaan mikroon tää lämpiään, tai siis sillä, että se on sulaa. No niin, ja nyt kun on tämä margariini täysin sulaa ja kuivat aineet, niin kuka arvaa, mitä seuraavana pitää tehdä? Tämmönen pieni arvotusleikki. Heitä ne lattialle. Joo, näin pitää heittää lattialle tästä näin. No niin. Eli siis nää kaadetaan ne kuivia, en ootte sekaan. Tää on vähän lämmintä, en tiedä vaikuttaako lämpönä, ei se periaatteessa pitäisi vaikuttaa millään tavalla. Ja mietit, että onkohan jotain liikaa, koska toi näyttää aika... Niin, no en mä tiedä. Rupesin vaan miettimään sitä, että kun tätä pitää kyllä aika huolella sekoittaa ilmeisesti. Ja tästä tulee tämmöstä näin, mitä sitten voi pyöritellä tämmöstä. Näin, kunnolla vaan. Tästä tulee pieniä lämpöaaltoja. Ei ollut sulatusteholla, vaan oli ihan kunnon lämmitysteholla, niin tulee pieni lämpöaalto. Varmaan heti viittin laittaa mikron, koska mikronahan ei saa laittaa lämmintä. Tää näyttää ihan makaronilaatikolta. Tai paskalta. ei näytä paskalta, vaan suklaalta. No, onks niiden välillä jotain eroa? Joo. Ootko maistellut paljonkin? Mä tiiä. En. Joo, tästä näin sekoitellaan nää sillä lailla, että oikein kunnolla tää näyttää aika hyvin olevan sekaisin. Varmistetaan vähän vielä, että tää näin. Kyllä tää rupeaa olemaan perfekto. Aika perfekto. Ja nyt kun se on toinoina, mä pyörittelen, ne voi olla kuin astia, ihan mikä lautanen tai mikä vaan, mitä tulee mieleen, mikä pitää... En tiedä, onko tää liian pieni lautanen näille. Mutta no, sillä ei ole mitään väliä. Mulla ei ole muutakaan, koska mulla ei isompia lautasia tiskattuna, koska mulla ei ole naista eikä astian pesukonetta, niin se on vähän semmonen ongelma.
Kumman ottaisit mieluummin? Mä en oikeastaan tiedä. Varmaan naisen, koska naiset on paljon parempi kuin astianpesukoneet, kun niillä pystyy tekemään paljon muutakin. Tota noin, eli tässä on ideana, että otetaan tällä ja pyöritellään niitä palloja. Ja ei taida pystyä kuulla tästä näistä kauraleseistä oikein palloja pyörittelee, tuntuu vähän siltä. Mutta no, oikeastihan näistä kuuluisi palloja pyöritellä. Eikö se olisi hyvä mummon suklaaklöntit? Mutta mä teen tästä näistä jotain, koska ne kovettuu, niin se ajaa sama asia. Näistä pitäisi palloja tehdä, mutta mä nyt jotenkin teen näistä tämmösiä tähän lautaselle suoraan, koska tää on kauraleseitä eikä ryynejä, niin tätä ei oikein kunnolla pysty pyöritteleen. Ainakaan äsken en pystynyt. Mutta periaatteessa ne koostumus tulee olemaan sama suurin piirtein, koska sitten kun ne on jähmettynyt, niin kyllä ne jähmettyy siihen, koska tää rasvahan, tää margariinihan ne tavallaan kiteyttää siihen sitten yhteen. Ei jessus. Tää on kyllä varmaan paskin kokkiohjelma ikinä. Ei näitä saa, näistä ei saa palloja tekemälläkään ihan oikeesti. Vitun kauralle se timekää munaa. Näistä ei saa palloja, vaikka pyytäisi Jeesuksen apua. Siis nää, mitä noin nyt on olevissa? On mukamas palloja. Palloja, jotka eivät ole pyöreitä. No on vähän niinku jalkapalloilijoita, joita on potkittu vähän. Siis jalkapalloja, joita on potkittu vähän liikaa. Jalkapalloilijoita. Jalkapalloilijoita. Respect. Kyllä. Mutta periaatteessahan, no jos tarjolle nää haluaa laittaa jollekin tai tehdä kokkiohjelmaa, niin silloinhan niistä kannattaa tehdä ihan palloja, mutta nyt tässä mun tapauksessa, kun me ei tehdä oikeata kokkiohjelmaa, niin nää voi olla tämmösiäkin. Kyllä, mä jotenkin arvasin, että tässä käy näin, koska ei ollut kauraryynejä, vaan kauraleseitä. Ja ne, jotka kysyy, että mitä ero on kauraleseillä ja kauraryyneillä, niin voi sanoa sitten, että niillä ei saa kauraryyneillä ei tule tämmöstä jälkeen. Kyllä tämä elämä valistaa kyllä aika paljon, kun eteenpäin elää. Kyllä, aivan hirveetä. Tuoksuu kyllä kivasti tää suklaa tässä näin. No niin, ja nyt nää on valmiita tosiaan. Ei menny ihan niinku Strömsössä, mut koska se menis muualla kuin Strömsössä tietenkin. Tosiaan nyt nää pitää laittaa jääkaappiin 2 tunniksi. Heitetään tää vitsiin ja...